Metsäperillahan on suunnattu lapsille ja nuorille. Ja ideana on siinä tavallaan saada joku kontaktipinta siihen ihmiseen, sen metsäsuhteeseen ja lähteä sitä kautta sitten ikään kuin tutustuttamaan metsäalaan. Kaiken sisällön ei tarvitse olla hirvittävän vakavaa. Ensimmäistä kertaa kun tämän näkin, niin oli semmoinen aika hieno ja erilainen konsepti, mitä ei ole ehkä ollut missään muualla ainakaan messuilla, mitä aiemmin käynyt. Kyllä mun mielestä lapset on ollut tosi innostuneita, että selkeästi tulee innokkaasti katsomaan mitä on ja kokeilemaan eri pelejä.